Rei! Minä menen täällä Orion elokuvateatterissa herra Hevisauruksen kanssa. Tuolla pyörii just Hevisaurukset elokuva. Miltä tuntuu, kun näet itsesi tuota Valkankaalta? Hyvältä. Aina tuntuu hyvältä, kun näkyy jostain ulosta. Ketäs jäseniä teidän bändiin kuuluu? No, meidän bändiin kuuluu rumpali Komppi Momppi, kitaristi Riffi Raffi, sitten kosketinsoittaja Millipilli ja basisti Muffi Puffi ja meikäläinen on herra Hevisaurus. Te pidätte syömisestä paljon, Hevisaurus, niin mikä on teidän päivän ruokavalio? Ihan tuolla Velhonvuorella ollaan kotipuolessa, niin ei me siellä paljon laskeskella, että me syödään niin paljon vaan kaikkea, mitä mieleen tulee. Ja täytyy sanoa, että meikäläinen se varsinaisesti oikein onkin kaikki ruokainen lisko. Syön ihan mitä vaan, koko ajan ja missä vaan ja milloin vaan. Onks teillä semmoista karkkipäivää viikossa ollenkaan? Ja mikä on niinku se teidän karkki sitten? Herkkuruoka. No meidän karkkipäivä on lauantaisin, niin kuin varmaan monilla muillakin, mutta nyt me tehtiin itse sitten ihan pidettiin kokous Hevisaurusbändin kanssa. Oikein mietittiin tätä asiaa, niin kyllä me tultiin siihen tulokseen, että se lauantai ihan niin kuin riitä. Että pistettiin keskiviikko vielä toiseksi karkkipäiväksi. Nyt menee paljon paremmin. Ja karkkipuolesta täytyy sanoa, että kaikki mikä on makeata, niin kelpaa oikein hienosti. Onko tuo hirveän jännittävä tuo elokuva? No mun mielestä se on aika jännä, mutta se on sillä lailla niin kuin sopivasti jännä. Siinä on justiin sellaista, niin kuin, sellaista seikkailua ja kaikkea kivaa tekemistä siinä samassa, mutta siinä on aika kiva juoni. Niin ei paljasteta sitä tässä. Mitäs? Pelkääks Hevisaurukset sitten mitään? Kyllä meillä semmonen pieni pelko on aina välillä, että jos ruoka loppuu kesken, niin se on katastrofi.